Tervehdys rakkaat kanavani seuraajat, tervetuloa tähän tiistaisen katselijan pariin, mukava nähdä teitä taas siellä näin joka toisittaisen tiistain kunniaksi en aio päivittää kanavan esittelyvideo, jossa sanon, että joka tiistai uusi video, koska nykyään se on vallan valetta. Mutta jos näissä videoissa ei valehtelisi, niin silloin niissä puhuttaisiin totta, ja totuuden kertominen näillä videoilla olisi yhtä hauskaa seurattavaa kuin raamatun lukeminen uskonnon tunnilla, ja kaikki me tiedämme, miten tylsää hommaa se oli aikoinaan, ainakin silloin, kun minä olin koulussa, ja siitä on pitkä aika. Pakanoitahan tässä ollaan ja pakanallinen juhla oli viime viikon loppuna, nimittäin Halloween. Halloween on juhla, joka pikkuhiljaa on ujuttautunut Suomenkin kamaralle ja sitä syötetään lapsille, ei vain lasten ohjelmissa, myös, mutta myös kouluissa ja lasten tarhoissa. Tämä on ollut jännä ilmiö, jota vastaan mä olen taistellut monta, monta vuotta. Justiin muistin, itse asiassa silloin streamatessa tuossa, tuossa niin, viikonloppuna, niin, niin muuten mulla on striimikanava Twitchissä, tuli taas niin kun, äh, yksi seuraama sinne, että niin hei Jarkko, me tiedän, että striimaat myös. Et joo, kyllä, mä olen äh, Twitchissä Jarkko G, j a r k k o g nimellä, ja striimaan yleensä viikonloppuisin, jos striimaan. Se on vähän sellaista, että niin teen sitä, kun sieltä tuntuu hommaa, mutta niin jos et ole vielä seurannut kanavaani niin Twitchissä, niin kannattaa sieltä katsoa vähän materiaalia, minkälaista meininkiä voi olla äh, näissä striimeissä. Mutta niin, juuri striimissä tuli mieleen vaan, että niin miten... Äh, Halloween nopeasti on ujuttautunut suomalaiseen kulttuuriin, että silloin kun poikien kanssa 90-luvun lopulla pyörittiin baareissa, niin se oli erittäin kummallista, että näkyi tänä lokakuun viimeisenä viikonloppuna, että ne ihmiset oli pukeutunut naamiaisasuihin ja olivat matkalla halloviin kemuihin. Silloin tuhahdeltiin ja katsottiin nenää pitkät saatana idiootit vittu toi on persis saatanan halloveen meininki, te olette kuten ne, noudatatte Amerikan hapatusta ja yritätte tuoda sitä väkisin tänne, ei tule tapahtumaan, halloveen ei koskaan tule yleistymään Suomessa, vuosi on 2020 ja tässä ollaan, ja mikä suurin muutos itellä oli tässä hommassa on se, että niin, mä olin vielä viime vuonnakin sillä, että niin, äh, oli oli, oli niin jotain sellaista meininkiä meidän kotiseudulla, että niin, äh, saako tulla soittamaan ovikelloa, että karkki tai kepponen. Ja mä olin siellä, että jumalauta, Vittu ei missään nimessä saatana pääsiäisenäkin ole yhtä helvettiä, kun tullaan pyytämään karkkia ovelta. Mutta että, että nyt jumalauta ei halloweenna tule kukaan tänne ovelle rimpauttamaan ovikelloa. Mm. Mutta tänä vuonna mä olisin että niin että <hah> lapset kyllä tykkää halloweenista tosi paljon. Okei, okay. kyllä saa halloweenia viettää nyt meidänkin kotona, koska lapset siitä tykkää, minkä takia mä haluaisin kieltää heiltä sen. Joten meillä oli pientä halloween-meininkiä perjantaina täällä kotonakin. Öö ei se kummallista ollut, mutta oli kauhustuttavia koristeita pienen kurpitsan muodossa. Ja, ja, ja oli, oli Arnold Donutsista ostettua ähm, äh, halloween aiheesta äh, makeista. Ja, ja se oli ihan fine. Ja lapset meikattiin kouluihin ja tarhoihin, että he menivät vähän esiintymään sinne hassuissa vaatteissa. Joten Halloween on kyllä tainnut tulla jäädäkseen, sitä vastaan kannata tapella. Äh, ja mä lopetan kapinoinnin kyseistä tapahtumaa kohtaan vuoteen 2020. Nyt ollaan parempia ihmisiä sen takia. Tätä nauhoittaessa on päivämäärä toinen päivä marraskuuta. Se tarkoittaa noin leveästi ajateltuna sitä, että vuorokausi niin USA on Jenkkien presidentinvaalit. Ja tarkoittaa myös sitä, että reilu viikko on siihen, kun uusi konsolisukupolvi alkaa kunnolla täällä Suomessakin, sillä 10. päivä marraskuuta onnekkaimmat Suomessa saavat ensimmäisen uh, uuden konsolisukupolven uh, konsolin kotiinsa, koska Xbox Series X ilmestyy 10. marraskuuta. Mä olen itse ennakkotilannut kyseisen konsolin, ja koska uh, mä otin sen uh, sen systeemi, sen maksusysteemi diilin, Et, että, maksat tämän verran kuukaudessa, niin saat Xbox Ultimate plus konsolin. Eli 34 euroa kuukaudessa maksan kahden vuoden ajan, ja tota, sillä sitten tuota, niin saan konsolin sitten lopuksi pitää, sekä saan sen ajan pelata myöskin Game Passia niin paljon kuin sielu siitä si sinnittää, synnyttää sekä olla nettipelaamassa hupiota teen jatkuvasti muutenkin parhaiden kavereiden kanssa, kun jutellaan mikrofonin kautta peliä pelatessa ja tapetaan toisiamme headshoteilla. Mutta tämä on tosiaan niin jännää aikaa nyt, että vaikka mä on ollutkin niin kyyninen ja niin kynseä, ynseä ilkeäkin epäileväinen ö, uutta konsolisukupolvea kohtaan, niin ö, nyt ollaan siinä vaiheessa, että mä en muista, että mä olisin ollut näin innostunut tulevasta konsolista, varmaan sitten Nintendo Switchin itse asiassa. Ö, pleikkari nelonen kun tuli, niin ö, en mä muista, että mä olisin ollut hirveän innoissani siitä. Ö, se oli, että se oli vaan tulossa, ja mä toivon, että mä sain sen jotain kautta. Mutta muistaakseni mulla ei ollut sellaista täpinä fiilistä silleen, joka toi juma, oi juma, oi juma, oi juma, ää, kun se oli tulossa. Mä kyllä muistan sitten, se oli sitä aikaa, kun gameria kuvattiin. Ja mä olin silleen, että niin, olenhan mä nyt tehnyt tarpeeksi peliarvostelujutteja, että niin kyllähän mun pitäisi varmaan saada promo konsoli että, että, mä pääsen arvioimaan pelejä sitten silleen, mutta niin mitään ei kuulunut, mitään ei kuulunut. Ja sitten oliko se, se oli pari päivää, se oli se viimeinen viikonloppu ennen kuin julkaisu jotain sellaista, niin sitten mä sain puhelun maahan tuolta, että niin hei Jarkko, että haluttaisiin antaa sulle tämä Pleikkar 4 konsoli. Ja se on se päällimmäinen hyvä muisto mulle Pleikkar 4 saamisesta. Mä olin siitä tosi sitten, että niin kiitos, että mulla oli jo paskaviikko duunissa oli ollut, ja sitten se tuli, että ne kiitos, että vähän validoi mun olemassaolo olemassaoloa tälle planeetalla, että niin sain, tätä kautta edes tällaisen huomion osoituksen, ja se on se lämpimuisto, mikä mulla on Pleikkarin 4 julkaisusta. toinen on totta kai se lämpi, on se, että me muun TVlle tehtiin se suora lähetys, siinä oli tontsaa, Markusta luonnollisesti Pasiakin. Ja me tota, striimattiin jonkin aikaa livenä nettiä ja plekkarin elosta. Ja se oli hurjan hauska ilta. Mutta tosiaan sitten ja Xbox One, kun ilmestyi, no sehän oli surkuhupaisa taival koska kun sieltä konsoli jouduttiin ne monta kuukautta. Ja, ja totta kai senkin saaminen sitten äh, maahantujen kautta äh, oli, oli erittäin mukava hetki, mutta sitä joutui odottaa niin pitkään, että, että, niin, äh, että siinä oli mennyt se suuren Gloria jo ohi. No, asiat on mennyt miten on mennyt, ja, ja Playcara ja, ja Xbox on täällä, ja Xbox on nykyään mulle hieman enemmän tärkeämpi konsoli. Äh, mutta joo, mihin mä jäinkään? Mutta joo, tosiaan, nyt mä olen niin täpinöissä, että niin mulla on jopa tullut niin konsolijulkaisu uniin asti. Eli mä unessa äh, ihan vallan olin varma, että niin huomenna aamulla mä pääsen giganttiin hakemaan uutta konsolia. Ja mä heräsin keskellä yötä siitä unesta, mä en unta, ja sitten mä vastasin, että niin vittu, se oli vaan unta, että eihän tässä ole vielä lähelläkään se, että pääsee hakemaan sitä konsolia gigantista. Ja ei mulla tällaista odotusta ollut missään vaiheessa suhteen, konsolien suhteen millään tavalla. Toki uusien konsolien saaminen on kiven alla. Se nyt on faktaa etenkin Pleikkari vitosen kohdalla. Äh, luojan kiitos niille muutamille onnekkaille, jotka ovat tehneet ennakkotilauksen ajoissa. Tulevat varmaan saamaan sen sitten julkaisu äh, viikkona itselleen, mutta muut on vähän sellaista on arpa peliä, että ne niin koskaan tulee, koska ne saa sitten kotiin kannettua. Mutta mä vähän luulen, että koska mä olen ottanut itse tämän Xbox Series X äh, tuota, niin, äh, sillä maksusuunnitelmalla, niin sen takia mä olen optimistin, että mä tulen saamaan sen launch-päivänä äh, suoraan itselleen, koska mä luulen, että siinä on pakko olla jotain lakeja ö, mukana, Et, että niin tällaista maksusuunnitelma juttua ei saada antaa kuluttajalle, jos ei voida, Pertti, jos ei voida taata, että julkaisupäivänä on kyseinen tuote hänelle myös saatavilla. Moskain, että Suomen kuluttajalaki on aika ö, tarkka tällaisissa asioissa. Ö, ja sen takia mä oon aika, että niin 10. päivä mä oon siellä rynkyttämässä. Gigantin oven kahvaa aamulla ja, ja hihitellen sitten koppaan kyseisen laitteen mukaan, kun on, on sen aika. Ja, ja sitten saan etätyöpäivänä purkaa sen laatikosta. Ja tosiaan viime viikko oli taas jotain embargoa päättynyt, ja enemmän ja enemmän kaikenlaisia unboxauksia on tullut Xbox Series X:stäkin sekä myös laatikkosokkeja, Shotteja on nähty Pleikkari vitosesta. Mä en ole. Hirveästi niin kun Siis mä en ole ainuttakaan tällaista unboxausta katsonut. Mä en ole sen alkuspeksien julkaisun jälkeen kiinnittänyt huomiota mihinkään hehkutusvideoihin, niin plekkarilla enkä Xboxillakaan, vaan mä oon halunnut pysyä silleen neitseellisenä. Kun mä saan sen uuden konsolin sitten, niin mä haluan, että se on orgastisminen kokemus että mä saan kuoria uuden konsolin itselleni paketista. Mä en halua tietää ennakkoon, miten se on edes paketoitu. Ja mä tiedän toki sen, että, että niin, koko käynnistysprosessi tulee olemaan ehkä alkuanimaatiota lukuun ottamatta hyvinkin pettymys, koska mä tiedän ja miltä menuvalikot näyttää. Mutta silti siinä on sellainen pieni odotus, että niin kun mä pääsen launchaamaan eka kerran jonkun pelin ja näen sen auto-HDRn aiheuttaman loistokkuuden, mitä se tekee jopa vanhoille peleille, niin se on alkanut mua kutkuttelemaan tavalla, jota mä en osannut odottaa se on se auto HDR on kyllä, niin kun mä katsoin se jonkun Digital Foundryn esittelypätkän niin kun näytettiin, että miten se tekee vanhoille peleille, miten hyvin se toimii jopa vanhoissa peleissä. Okei, se ei ole niin vaikuttava kaikissa, kaikissa videopeleissä kuin toisissa, mutta mä voisin kuvitella, että niin, kun pääsee sitten innalla jytkimään, illalla jytkimään, vaikkapa uutukaisen Tetris-efektin K-nettipelin kanssa, niin veikkaa, että se väri ja neonväri kylläisyys, mikä HDR ja 4K tekee, tulee olemaan jotain todella kaunista katsottavaa, joka sitten toivottaa mut tervetulleeksi uuteen konsolisukupolveen. Ne on todella pieniä asioita, mitä tullaan näkemään tässä alkuvaiheessa näillä uusilla konsoleilla. Mutta jostain syystä tämäkin vanha poika on nyt innoissaan. Ja se on... Käsittämättömän kiva tunne vaan tietää, että enää reilu viikko, niin sitten pääsee laittamaan uuden konsolin pois. Haikeana sy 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 syväilen Xbox One X siistiin laatikkoon sen takaisin kiitän kaikista palveluksista ja otan sen ihanan mustan töttörön ja pistän sen pystyyn TV-tasolle. Ja siinä se sitten on. Ja sen seurasta totta kai tulee pleikkari vitonen jossain vaiheessa. Se tulee jossain vaiheessa. Mä tiedän, että se on tulossa mulle ö, ö, yhtä kautta jossain vaiheessa, mutta sen aika, ö, aikaa ei ole vielä pysty lyömään lukkoon. Ja jännä katsoa sitten, että mitä se pleikkari vitosen odotus ö, tuota, tuota, niin, tekee itselle. Ö, tosiaan Pleikkari Vitosen ö, haptic feedbackista ja uudesta ohjaimesta sekä tehostakin on tullut jotain materiaalia jo nettiin, mutta niitäkään mä en ole seurannut yhtään millään tavalla. ja, ja mä itse asiassa justiin niin tuossa Discordissa jonnekin kirjoittelinkin siitä, että, niin, että nyt on tullut paljon niitä hehkutuksia just tästä Haptic Feedback-ohjaimesta uudesta Dual Sense Controller vitosesta. Että, että, niin, oi jumalauta tämä Haptic Feedback ja, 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 ja triggerit kun nykii, niin, niin tämä on sitä todellista uutta konsolisukupolvea. Ja mä oon sitä mieltä, että jos oikeasti uuden konsolisukupolven vaikuttavin asia tulee olemaan se, että ohjain jutise ja nytkyy sun kädessä, niin silloin uusi konsolisukupolvi ei ole ollut odotuksen arvoinen. Mä haluan pikemminkin nähdä jotain, kun olla silleen, että niin, ehe, jumalauta, Mä painoin nappia ja mun ohjain hytkyy paremmin kuin ennen, koska mä en, ennen, mä en ikinä ole tykännyt siitä, että ohjaan värisee kädessä, joten myös sen takia haptic feedback ja kaikki muu homma niin, miksi mun pitäisi olla tästä innoissaan yhtään millään tavalla. Mutta se on jännä. Mä yritän pitää kanssa niin saman tällaisen neitsellisen, niin pitkään kuin tämmöisen sampleikkarifemman, tämän neitsellisen ajatusmaailman ja, ja ja pidän itseni odotukset kurissa, kunnes sitten pääsen itse kokemaan, ja mä haluan yllättyä. Ja voi olla, että mä tykkäänkin. Voi olla, että Haptic Feedback on asia, joka vihdoin saa ymmärtämään, miten hienoa ö, ö, tärisevä ohjain on. Ö, HD Rumble Switchillä ei ole tehnyt musta ö, värinä ohjaimen ystävää, vaikka senkin pitää olla mullistavaa. Mutta nekin oli näitä mainospuheita alussa, joita vaan tehtiin Switchilläkin, että, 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 että tämä on mullistavaa. Mutta eihän sitä mikään peli oikeastaan käytä kunnolla edes hyväkseen. Harvassa on ne pelit, jotka käyttää sitä hyvin hyväkseen. Joten sama kohtelu tulee varmasti olemaan sillä pleikkari vitosen haptic Feedbackilla. Totta kai tämä, tämä Astrobotti-esittelypeli totta kai tulee näyttää, mihin se pystyy, kun te, se, joka on asennettuna no, valmiiksi pleikkari femmalle. Niin, mutta miten muut pelit tulee sitä käyttämään hyväkseen, on sitten se asia, joka voi jännittää katsoa, että, että niin, se varmasti vaan unohtuu hyvin suurelta monen osalta peleistä ää, kokonaan. Sanokaa mun sanoneeni koska mä oon yleensä väärässä näissä ennustuksissa, mä en ole ikinä oikeassa missään, mitä mä ennustan. Mutta halusin pitää tällaisen pienen puheen tulevasta konsolisukupolvesta, tai etenkin Xbox Series X, joka ensiksi tähän kotitalouteen tulee ensi viikolla, joten ö, näiden pulputusten jälkeen siirrytään pelikuulumisiin. Suoraan sanottuna mä en edes muista, mitä pelikuulumisiin mulla on ollut mutta pitää katsoa mun oma video viime viikolta, että mitä mä oon puhunut siinä. Pieni hetki. No niin. Far Cry Blood Dragonista puhuttiin viimeksi sekä Pikunikusta sekä Kinectistäkin. Far Cry Blood Dragon on ollut vuoden 19 läpäisty peli. Sen pikkuisen Far Cry-seikkailun pelasi läpi muutamassa illassa mun pelitahdilla. Ja loppupeleissä mun mielipiteet pysy samana siitä. Visuaalinen ilme ei ollut mieleen, mutta loppuun kohden kyllä meni niin hauskaksi se räiskintä, että pakkaan siitä oli tykätä. Ää, luulin, että olisin innostunut tekemään siinä muutamia juttuja vielä lisää, että, että niin olisin saanut saavutukset, ää, pelin sisäiset saavutukset ää, silleen niin kuin täydennettyä. Mikä muuten se puutumaan? Mä kaikki gärisen nyt vapautin. Mä kyllä keräsin kaikki VHS-nauhat. Mä keräsin kyllä... Ää, mitä vittu? Kyllä mä sieltä keräsin melkein kaiken. Häh, hyvä minä. Mutta mut joo, siis Cry Black Dragon oli hyvä, kiva, mutta ei mahtava missään nimessä mun mielestä. Joten Far Black Dragonin jälkeen on silleen, että no ei vittu varmaan rupea pelaa enempää Far Cryta tähän väliin millään tavalla. Joten ähm, Game Passia sitten selailin Xboxilla, mä olisin, että niin, jumalauta, Walking Dead-pelit. Milloin mä oon viimeksi miettinyt näiden pelien olemassaoloa? Varmaan silloin kun tuli uutiset siitä, että Telltale-gamesit meni konkkaan. Mutta Game Passissa oli muutamat Walking Deadit ja Walking Dead Eka ja kausi on tullut pelattua ja gamer-aikana niistä juteltukin. Ja muistan kyllä, että pidin niistä peleistä tosi paljon, joten sitten kun otin tämän Walking Dead A New Frontier pelin äh, äh, pelivuoroon, niin äh, sehän oli miellyttävä kokemus. Öö, muistin yhtäkkiä, minkä takia mä tykkäsin näistä peleistä, mutta muistin myös, minkä takia mä niistä peleistä en pahimmillaan tykännyt ollenkaan. Nehän on kuitenkin öö, hyvin visuaalisia, öö, visuaalisia novelli novellipelikokoelmia, öö, joissa vähän kliksutellaan sinne ja tänne ja valinnoilla on merkitystä, miten puhuu toisille ihmisille, joten öö, mä olin sen verran nytten ajan parkkiinnuttama öö, ja, ja nahkani on paksuuntunut, että siinä, missä kun edellisen kerran pelasin Walking Dead-pelejä, niin mä en halunnut loukata ketään, mä halusin kaikkien kavereiden. mä en osannut olla ilkeä kenellekään. Jos mä jouduin olemaan ilkeä jollekin, niin se tuntui erittäin, erittäin pahalta. Äh, mutta äh, tällä kertaa mä oon silleen, että mä heti alussa päätin, että niin, sä oot mulkku, mä oon sulle ilkeä koko vitun pelin ajan. Ja, ja, ja siitähän sitten soppa syntyi, no eihän syntynyt, vaikka oli kivaa vaan pitää sellainen linja, että niin turpa kiinni, sulle mä oon ilkeä, mä en pidä susta. Ja se oli kivaa katsoa, miten tarina menee sitten sen kanssa, kun oli näin jyrkät mielipiteet toisia ihmisiä kohtaan kyllä mä ihan valehtelapta voisin myös sanoa, että niin näkeminen pitkästä aikaa oli mukavaa. Ja tota, kun A New, A New, Frontier päättyi ja siitä tuli mun vuoden 20. läpäisty peli, niin mä olin sille, että niin, ah, no nyt meidän tarina on loppu. Eli ei mulla tässä enää mitään, että nythän se Clementine lähti tonne, ja, ja pelitalo on konkurssissa, ja New Frontier ja viimeiseksi seikkailuksi, kunnes sitten googletin, ja on siellä vielä yksi kausi pelaamatta, että saa tietää vielä lisää Clementinen meiningistä. Ja se aiheutti sen, että niin kun mä olin muistuttanut just niin tää New Frontier itteeni, minkä takia mä tykkään sitä peleistä, niin mä sitten tilasin ihan fyysisenä versiona ton, oli ilmestynyt tosiaan uh, Definitivi, Definitive Series-kokoelma näitä pelejä, joka sisältää kauden 1, kauden 2, 400 Days, Mission, The New Frontier, tämän viimeisen kauden. Ja se oli tämä Definitive Series-versio, oli että oliko niitä graafisia juttuja vähän hoonattu uusiksi, eli sen pitäisi näyttää ehkä vähän paremmalta kuin aiemmin, mutta se peli tulee jossain vaiheessa, jos mä pelaan sen Vikan kauden sitä kautta sitten. Mutta A New Frontierin jälkeen mä sanoin, että niin joo, Walking Dead oli jo nastaa. Tämä tarina oli ihan jes, oli kivoja valintoja ja tykkäsin, oli ihan koukuttavia juonen käänteitäkin, joten minähän jatkan sitten tuolla Missionilla, eli Walking dead ä, pelisarjan itsenäinen. Yksi osa, Michon on kolme episodeinen tarina. Michon, sanotaan vielä Michon, Michonesta ja hänen kaveruksistaan, kun he seikkailivat maailmassa, jossa zombeja on ja ihmisiin ei voi luottaa. Ja Michon oli mallan kiva itsenäinen seikkailu myöskin. Mä jotenkin muistin, että tämä Mishon oli ollut semmoinen peli, joka sai huonot arviot, mutta taisi olla sittenkin niin, että se oli se 400 Days väliossa, joka oli saanut niitä huonoja palautteita enemmän, koska mun mielestä Mishon videopeli oli kiva itsenäinen tarina, siinä oli enemmän vähän niin kuin, vielä enemmän vähän tragediaa taustalla, josta mä tykkäsin, oli oli ö, koskettavia käänteitä siinä. Muutenhan se peli oli ihan tuttua juttua. Ö, ja pari kertaa jopa oli sille että niin bah! Mulla suulokset ja auki muutamasta ö, jutusta siinä, tai ehkä yhdestä jutusta, ja, joka on aina sellainen kiva juttu, joka tapahtuu videopelejä pelatessa, että niin peli osaa yllättää tekemällä jotain, mitä ei osannut ö, odottaa. Joten Missionikin oli sitten mukava peli, ja se oli vuoden 21. läpäisty videopeli tänä vuonna. Öm, asensin kyllä sen jälkeen uusiksi myös Game Passista ekan ja tokan kauden, mutta en ruvennut ö, niitä pelaamaan, vaan ajattelin, että mulla on ollut ja pidempään tämä Supermassive Gamesin Man of Medan äh, niminen äh, kauhuseikkailu. Supermassive Games totta kai teki äh, yllätyshitin Until Dawnin äh, muutamia vuosia sitten, jonka pelaamista kaihdin, koska minkä takia minä nyt kauhupelejä pelasin, kun en kauhu elokuviskaan tykkää, mutta se oli sitten toi Kontrollerin Purmosen äh, Pasi, joka äh, oli kehunut sitä Kontrolleripodcastissa äh, paljon, ja pelasin sitten Until Dawnin ja kun tajustan Until Dawnin idean, niin sehän oli todella hupaisa kauhuseikkailu, joka kyllä sinä vuonna nousi ihan suosikkipelien kärkikahinoihin asti. Man of Medan totta kai seuraa samaa kaavaa kuin Until Dawn, sekin on kauhupeli. Siinäkin ohjaillaan useampaa ihmistä ja, ja monilla ä, asioilla on vaikutusta. Siinä missä kuitenkin Until Dawnissa oli tämä tällainen äm, todella raikkaalle tuntunut systeemi, että sun tekemät tekemiset perhosvaikutuksen lailla vaikuttaa tulevaisuuteen. Niin ä, Man of Medanissa nämä pikemminkin oli, että niin, ä, sun tekemät valinnat vaikuttaa sun luonteeseen. Ja se on niin kuin, että ne hukku tavallaan nämä sun tekemät valinnat, tai niiden merkitys hukkui siihen peliin tuota, tuota, liian pinnan alle, että sä et oikeastaan tiennyt, että, että mikä vaikutti mihinkin, tai mitä olisi tehdä toisin, että näin ei kävisi. Ainoastaan yksi kuolema oli sillä, että mä tiesin, mitä mä olin mogannut ja se oli niin kuin quick time eventti, johon mä en ehtinyt mukaan sen takia, että kyseinen henkilö kuoli sitten, mutta äh, muuten sitten oli, että niin, no miten mä olisin mukaan voinut ton tietää, että jos mä teen noin, niin että noin tapahtuu. Eli Ansel Dawn oli silleen niin tarpeeksi selkeä, ja vaikka Ansel Dawn kyllä sekin oli sillä, että niin pelappas uudestaan, niin voit tehdä eri valinnat. Niin se tuntui sillä, että mä sain tarpeekseni siitä pelistä. Mä se antoi mulle tarpeeksi, kun mä sen yhden kerran. Man of Medan on pikemminkin, se on suunniteltu, että sun pitää pelaa sitä helvetin monta kertaa. Ja, kun ne lopputekstit siinä pyöriikin sitten ruudulla, niin, niin se juontaja sitä siinä kertoi, että, niin, mitäpä teit, teepä toisella tavalla ja pelaa uudestaan, niin näet kaikki jutut. Ja se on, niin kuin, että se on rakennettu enemmän siihen nyt tällä kertaa, että niin, tätä peliä todellakin, sä et ole nähnyt sitä, jos sä et pelasta enemmän kuin yhden kerran. Mutta kokemuksena se oli sille ihan kiva, mutta ei missään nimessä tullut sellainen fiilistä, että no mä haluan ruveta pelaa sen saman tien uudestaan. Että se kesto oli kuitenkin jotain Viitisen tuntia, ei silleen hirveän pitkä juttu, mutta ei ne hahmot ja tapahtumat ollut sellaisia, että mä olisin halunnut nähdä niissä, että mitä tapahtuu toisessa mutkissa sitten, jos teen toisella tavalla. Mä koin, että Man of Medan, joka oli mun vuoden 22. läpäisty peli, niin se tuntui vaan liian rakennetulta siihen tarkoitukseen, että niin tämän pelin parissa sun pitää pelaa ainakin neljä kertaa ennen kuin oot nähnyt siitä kaiken. Ja, ja sen takia se oli vähän pieni pettymys mulle. Kauhupelinä, kliseinen, paljon jumpscareja yritti tehdä, mutta kovana jatkana en tietenkään pelästy niitä, koska ne on tylsille ihmisille, jotka pelkää omaa varjoaankin. Öh, hahmot ei ollut sellaisia kliseisiä valintoja kuten Until Dawnissa, jolla se tuntui niin kuin, öö, parodialta käytännössä kauhupeleistä eikä myöskään kukaan niistä hahmoista sellainen, että niin mä olisin jotenkin tykästynyt siihen. Sama juttu oli just Man of Menonissa kuin Walking Deadistä, että mä päätin että vittu mä en tykkää yhtään, joten hänen kohtaloon mua ei liikuta. Niin tota, se on semmoinen. Joo, mutta Man of on, meidän, on ihan niin kuin kunnioittava saavutus. Ja nythän on just Super niin tämä Supermassive Gamesin tämä toinen osa tähän heidän kauhuantologiaan tullut. Ö, mutta ö, ei ole varmaan sittenkään kiire lähteä pelaamaan. Jos tulee Game Pass, niin voihan sen parin ajan naputella läpi, kun näin ei ole mitään pitkiä kestoisia pelejä ollenkaan, mutta mä on sen verran vihdoin pelattu ja, ja vuoden läpästyjen pelien lista ö, on siis ö, kasvanut senkin osalta. Ja sitten viime perjantaina Nintendo Switchin julkaisu rintamalla on ollut hiljaisempaa jonkin aikaa jo, mutta onneksi kuitenkin saatiin jälleen kerran yksi Wii U-portaus Nintendo Switchille. Pikmin 3 on ilmestynyt siellä 2013, kyllä, elokuu 2013, ja gamerissäkin arvioitu aikoinaan. Ja Pikmin-pelisarja on niinku mulla on aina sellainen niin Uudentuntuinen äh, tuttavuus. Et totta kai muutosta taustalla näkyy tuo GameCube-versio, jota on vähän tullut pelattua. Äh, Pikmin kolmosta sitten enemmänkin Wii Ulla, mutta sen verran kuitenkin äh, vähän kai sitäkin on tullut pelattua, että niin Switchillä pelin aloittaminen uudestaan oli sille, että niin mitäs Helkkari tässä nyt pitikään tehdä tai miten se tässä tehtiin. Äh, kyllä niin pääasialliset pointit oli erittäin hyvin mielessä. Äh, mutta kaiken muun joutakin sitten opiskelemaan. Ja suoraan sanottuna ensi hetket, kun aloitti Pikmin 3 Deluxe-version pelaamisen, ei ollut hirveän äh, hyviä. Äh, tuntui, että tämä on vähän tästä näperrystä ja, ja, ja mä en oikein tiedä, tykkäänkö mä tästä ja entäpä nyt, että niin, tämä haluaa muuten käydä ihan hirveästi tällä planeetalla, mutta en mä kerkeä mitään tekemään, ei tämä hauskaa, mä haluaisin käyttää aikaa tämän saaren tutkimiseen, että saisin sen löydettyä jonkun jutun, ja se itse asiassa varmaan suoraan näkykin tota, perjantaina, kun striimasin Pikmin kolmasta Jarko G. Twitch-kanavalla, et, että, että niin mua ei oikein napannut se peli siinä vaiheessa. Mä vähän sitä pelasin sinne päin ja, ja, ja katsottiin, mitä se, miltä se vähän näyttää. Mutta sitten sunnuntaina, eli eilen, tuli semmoinen kiva hiljainen hetki täällä kotona, ja mä sitten käynnistin piffin että jatketaanpa sitä nyt ja palataanpa tuohon edelliseen päivään, kun mä Mogasin käytännössä kokonaan, kun mä streamatessa pelasin ja sittenhän se peli iski. Sittenhän se peli iski ja mä tajusin samantien, että minkä takia tämä peli voisi ollakin erittäin hyvä peli, koska sen pelaaminen oli. Ai että se oli hauskaa. Ai hyvä ne aika, että se oli hauskaa. Ähm, totta kai ähm, luonne on sellainen, että kaikki kerätään ja kun jokaisessa planeetassa on paljon hedelmiä kerättävänä, haluan selvittää, miten ne saa itelle, ja siihen tuhlaantuu aikaa sitten ihan hirveästi, ja kohta loppuukin päivää, ja sun pitää siirtyä seuraavaan päivään, mutta se on pientä. Se tekeminen, mitä tässä on niin herttasen näköistä, ja herttaisen kuulosta, Et, että niin mä olin niin rentoutuneessa mielentilassa, että koukutun aivan täysin Pikmin kolmosen maailmaan. Ja sitten niin tietysti illalla taas kerran juutuin sitten keräilemään hedelmiä ja seikkailemaan lisää siellä, ja tarina eteni mukavasti, ja, ja kaikki oli oikein oikein mukavaa puuhastelua tässä pelissä. Sen verran, kuitenkin pitää sanoa, että niin, äh, tämä nyt on taitaa olla aika suora portaus Wii U-versiosta, äh, joten äh, mitään silmäkarkkia peli ei tarjoa tällä hetkellä. Vaimo kyllä katsoi, että niin onpas kivan näköinen peli, ja onhan se kivan näköinen, mutta vähän tuijottelemaan sen huomaa, että niin onhan se jo vähän ikääntyneen näköinen peli, että niin sahalaitoineen ja ehkä vähän valjuinen väreineenkin, eikä niin yksityiskohtaisine grafiikoineen, se on jäänyt jo, sen huomaa, että se on jo hieman ikääntynyt videopeli. Mutta totta kai, kaikkihan me tiedetään se, eikö niin? että grafiikat ei videopeliä tee millään tavalla. Ja kuten sanoin, mä olen silti täysin hurmaantunut Pikmin 3 Deluxe-versiosta. Se on tarpeeksi erilaista puuhastelua Nintendo-pelissä, että, että tuntuu raikkaalta ja kivalta, viattomalta ja puhtaalta. Ja se on vaan ollut tähän mennessä, nyt muutaman päivän perusteella, miellyttävä kokemus, joka saa nälkäiseksi haluamaan puuttuvia Pikmin pelejä, mutta Pikmin 2 puuttuu ja ehkä pitäisi mennä eBaytä vähän selaamaan, että mihin hintaan sen kyseisen version saisi sitten Gamecubelle hommattua. Koska Pikmin on kyllä Nintendon yksiä kätkettyjä ip franchiseja ja se ansaitsee paljon huomiota. Ja toivottavasti tämä peli tulisi myymään mukavasti nyt Switchillä, näin uudelleen julkaisuna, että niin mahdollisesti saataisiin vähän lisääkin Pikmin meininkiä tulevaisuudessa, koska tällaista kaunista ää, ajanvietettä ei pahemmin olla nähty videopelien saralla viime aikoina. Jos on, niin kertokaa se mulle kommenteissa, että ei mikä videopeli muistuttaa Pikmin meininkiä, mutta nyt pitää kyllä niin tehdä töitä, että saisin Pikministä mun 23. läpäistyn videopelin tänä vuonna. peli ei ole hirveän pitkä, joten pelailen sitä ja katso, mihin tarina vie, ja sitten kerron, seuraavan kerran, kun kohdataan, miten on mennyt Pikminin kanssa. Mutta se on mun goali nyt, että niin läpihän tämä peli vedetään. Siinäpä sitä juttua oli silkkaa videopeli keskustelua tällä videolla, paitsi sitä Halloween-hapatusta, joka oli alusta pahoittelut siitä, se voi editoida pois, mutta en editoi, koska sitten sitä olisi turhaan höpötelty mikrofonin edessä siitäkin aiheesta, mutta enempää en sotke tähän videoon mitään muuta, tämä on nyt hyvä mittainen video, oli videopelijuttuja, ja itse en yrittänyt joskus sponsoroida, en, vaan promotoida videopeli-aiheena kaverina ja vi kafe kanavana, joten... Pidetään vittu tällaisena tämä video. <laughs> Okei, hei, aika digittää. Ensi viikolla alkaa uusi konsolisokupolvi. Ja ensi vuonna, tiedättekö, mikä silloin tulee, mahtava keino nahkatakki-miitti. Toivottavasti olet mukana siellä lisätietoja asiasta myöhemmin. Muistakaa, että minä rakastan teitä. Nähdään ensi kerralla. Moikka.